Hei! Tässä videossa kerron teille jälleen väitetysti tosia kauhutarinoita, jotka olen löytänyt internetistä. Kaikkien tulevien tarinoiden väitän olevan tosia, mutta koska ne on otettu internetistä, ei niitä voida varmistaa. Tarinoita ei myöskään ole sanasta sanaan käännetty. Mikäli pidät tulevasta videosta ja haluatkin tukea kanavani toimintaa, niin tilaathan kanavan ja tykkäät videosta. Tämä auttaa kanavani valtavasti. Sitten ei muuta kuin laittakaa valot pois ja nauttikaa tarinoista. Ensimmäinen tarina. Tämä tapahtui minulle, kun asuin yksin suuressa talossa. Talossa oli aikaisemmin asunut kämppäkavereita, mutta he olivat muuttaneet pois ja minä olin jäänyt yksin. Vaikka minulla oli koko talo käytössäni, niin elin aika pienesti. Pääosin elämäni keskittyi olohuoneen, keittiön ja makuuhuoneen välille, jossa myös pelasin. Tämä tarkoitti sitä, että usea huone oli täysin tyhjä ja en ollut edes käynyt niissä moneen viikkoon. Tämä minulle sitten myöhemmin kostautui. Eräänä iltana ajoin kotiin töistä. Poikkesin matkalla hakemassa hampurilaisaterian itselleni iltapalaksi. Minulla olisi seuraava päivä vapaata ja ajoin nauttia illasta täysin rinnoin. Ajelin tyytyväisenä kotiini. Siellä suuntasin liki suoraan pelihuoneeseen ja avasin tietokoneen. Laitoin kuulokkeet päähäni ja avasin pelin. Söin myös hampurilaisaterian pikaisesti ja sitten aloin pelaamaan. Jossakin vaiheessa kuulin koputusta ulko-oven suunnilta. Nousin tätä kummaksuen ylös ja lähdin katsomaan, mitä siellä oli. Avasin ulkoven varovasti ja kurkkasin pihamaalle. En kuitenkaan nähnyt ketään. Tämä oli omituista, mutta palasin huoneeseeni. Ennen tätä olin vielä varmistanut, että ovi meni varmasti lukkoon. Kuuntelin ympäristöä vielä hetken, ennen kuin laitoin kuulokkeet takaisin korvilleni. Sitten jatkoin pelaamista. Kun sain pelin loppumaan ja nojauduin eteenpäin tuolissani, niin huomasin sivusilmästäni, kuinka hahmo juoksi huoneeni auki olevan oven ohi. Jähmetyin vain tuijottamaan oviaukkoa ja kuulin kolinaa käytävästä. Hetken kuluttua sain kerättyä rohkeuteni, nousin ylös ja lähdin kulkemaan käytävää kohti. Kurkistin ovesta ulos, mutta en nähnyt ketään. Pian kuitenkin havaitsin, että äsken lukitsemani ulko-ovi oli jälleen auki. Vedin sen kiinni ja soitin poliisit paikalle. Poliisit tutkivat talon ja selvittivät, että yhdessä talon tyhjistä huoneista oli asunut joku. En ollut käynyt tuossa huoneessa viikkoihin tai peräti kuukausiin, joten en tiedä mitään sen tapahtumista. On kuitenkin todella kuumottavaa ajatella, että vain seinän päässä minusta, eli joku täysin tuntematon, minun tietämättäni. Toinen tarina. Tämä tapahtui, kun olin muuttanut poikaystäväni kanssa yhteen. Olimme asuneet noin kuukauden yhdessä, kun sinä iltana poikaystäväni oli viettämässä iltaa kavereidensa kanssa, ja minä olin yksin kotona. Olen pienikokoinen nainen, joten tämä vähän jännitti minua. Talomme oli niin uusi, ettei puhelinlinjaa oltu vielä saatu toimimaan. Tämä on oleellista tarinan kannalta. Sinä iltana olin makuuhuoneessamme kirjoittamassa, kun kuulin omituisia ääniä. Se kuulosti ikään kuin kuiskaamiselta ja metallin hankaamiselta. Tämä kiinnitti välittömästi huomioni, mutta se kuului niin vaimeana, etten oikein ollut varma, oliko se mitenkään vakavaa. Lisäksi ajattelin, että tämä on minun ensimmäinen iltani yksin kotona, joten ehkä vain kuvittelen kaiken. Nousin kuitenkin ylös ja menin katsomaan ikkunasta, näkyisikö ketään. En nähnyt mitään omituista mistään ikkunasta ja palasin takaisin puuhieni pariin. Meni noin 10 minuuttia,
kun kuulin raahaavan äänen etupihaltamme. Tällä kertaa olin varma, etten kuvitellut sitä. Nousin ylös ja nappasin toin kättä pidempää ja lukitsin huoneen oven. Parinkymmenen minuuttiin mitään ei kuitenkaan tapahtunut. Aloin jo uskomaan, että olin ylireagoinut ja laskin astalon kädestäni. Kuitenkin aivan vähän ajan kuluttua kuulin aivan selvää puhetta etupihamme suunnalta. Lähdin jälleen tutkimaan tilannetta, vaikka todella pelotti. Menin katsomaan etupihalle vievästä ikkunasta. Etupihamme portin takana näkyi kaksi miestä, joiden puheen kuulin vaimeasti. Kuulin, että he odottivat minun vaipuvan uneen, jotta voisivat murtaa portin ja ryöstää talomme. He ovat paria viikkoa aikaisemmin nähneet meidän muuttavan taloon ja kantavan kaikkea arvokasta sisään. En tiennyt, mitä he aikoisivat tehdä minulle, kun pääsivät sisään. Pian portilta alkoikin kuulua hakkaavaa ääntä, ja nämä kaksi pyrkivät siitä läpi. Aluksi äänet olivat melko hiljaisia, mutta voimistuivat sitä mukaan, kun portti ei antanut periksi. Ilmeisesti se oli kestävämpää tekoa, kuin he olivat ajatelleet. Lopulta heidän metelinsä oli jo niin kovaa, että naapuritaloon syttyi valot ja taskulamppu osoitti porttiamme kohti. Silloin miehet tajusivat tullensa nähdyiksi ja poistuivat paikalta. Poikaystäväni tuli 4 aikaan kotiin ympäri päissään, eikä tainnut huomata mitään omituista. Minä en enää saanut unta koko yönä ja menin aamulla katsomaan jälkiä portissamme. Huomasin, että koko portti oli kiinni enää 1 mutterilla. Oli siis todella lähellä, ettei he olisivat päässeet sisään. Kolmas tarina. Eräänä iltana olin yksin kotonani katsomassa televisiota, kun näin auton ajavan hitaasti taloni ohitse maantiellä. Asuin omakotitaloalueella ja tunsin kaikkien naapurien autot. Tuo ei kuitenkaan ollut yhdenkään heistä. Tämä oli minusta omituista, mutta en ollut sitä kovinkaan huolissani, ennen kuin auto palasi takaisin ja pysähtyi minun taloni eteen. Tämä kiinnitti huomioni ja nousin katsomaan ikkunasta, mitä ihmettä oli tapahtumassa. Autosta nousi 3 miestä, jotka lähtivät taloani kohti. Yksi heistä suuntasi etuovelle ja muut jäivät pihatien sivuun. Pian oveeni koputettiin. En kuitenkaan todellakaan aikonut avata ovea, vaan kyhjötin hiljaa ikkunan takana. Pian huomasin varjon kulkevan ikkunan ohi. Miehet lähtivät kiertämään taloa. Seuraavaksi kuulin koputuksen makuuhuoneeni ikkunasta. Nyt olin varma, että heillä oli pahat mielessään, ja soitin poliiseille. Tässä vaiheessa kuulin sisään pyrkimisen ääniä ja menin komeroon piiloon. Poliisit kertoivat tulevansa mahdollisimman pian, mutta siinä samassa kuulin kovan räsähdyksen. Tiesin, että miehet olisivat nyt sisällä talossa. Suljin puhelimen ja olin hiiren hiljaa vaatekomerossa. Kuulin heidän puhelevan ja miettivän, olikohan talossa ketään. He penkoivat paikkoja ja useamman kerran he liikkuvat aivan vaatekomeron editse. Jokaisena kertana henkeni salpautui ja odotin vain, että ovi vedetään auki edestäni. Näin ei kuitenkaan käynyt ja jossakin vaiheessa kuulin auton ääniä tieltä. Sitten kuulin, kuinka joku seurueen jäsenistä vain totesi lakonisesti, poliisi, ja he lähtivät kulkemaan kohti takaovea. Se paukahti kiinni ja jälleen tuli hiiren hiljaista. Vähän ajan kuluttua etuovelleni koputettiin. Tiesin, että poliisit ovat siellä ja menin avaamaan oven. Poliisit tulivat sisään ja kysyivät, mitä oli tapahtunut. Kerroin heille, miten asiat olivat, ja he huomasivat,
että varkaiden auto on edelleen taloni edessä. Sitten alkoivat etsinnät. Vähän ajan kuluttua he saivat koko kolmikon kiinni taloni liepeiltä. Olen todella huojentunut, että tilanne ratkesi ja he eivät löytäneet minua kaapista. Tuo on kuitenkin selvästi kuumottavinta, mitä minulle on ikinä tapahtunut. Kiitos videon katsomisesta. Mikäli pidit siitä, niin tilaathan kanavan ja tykkäät videosta. Voit myös ehdotella tulevien kauhutarinoiden aiheita kommentteihin. Muuten se on moi moi ja nähdään taas seuraavalla kerralla.